Spike planted. Ei, kun sä älä aloita tolliset kurkkaukset on abilitillä. Mä en siis tunne sen kyllä. Mä en usko, että se tunne sen. Tunne sen näytä. Näkyy. Okay, sehän näkyy sen pään ympärillä pyöri sellainen. Se on siellä nurkassa, voit heittää sinne. Last player standing. Stunna, osuiko sen stunnia ruutu siihen? Osu. Joo, enemies dazed. Niin. Really? Oho! One enemy remaining. Cutting force calibrated for combat application. Sky, if your pets find them, tell me. I don't speak wolf okay, okay, or okay, tiger, but whatever. Torbjörn. Okay. Urra. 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 Ei oo bra. Bra. Let's go! Breachin se stunni tulee kyllä aika nopee. Olen huomannut. A-Seams. Eiku se... Mitä tapahtuu? Maa hajosi jalkojeni alta. Spike planted. No se on se Breachi. Placing swamp grenade. Swamp grenade out. No, gaming täys. Miten sillä on Odin? Miten sillä on Odin? Se oli 4 000 rahaa yhteensä. Shame their break is against us. I really need a gym buddy. Mm-hmm. Mulla on 0 tappoa. Bon chance, mes amis. Meidän tiimissä eniten tappoa on tuolla turretilla. Sillä on 2. Totta. Go turret. What would be me? What would be without? Lei korakin. Voi vittu. Kuuleeko sun suu täynnä jotain? Enemy spotted. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Bee. Voi vittu perse, mä tuon joka suunnasta mun päälle. Tätä kertomaan. Tuu terästä. Ah, juu. 130. I don't think so. Se on siinä. Tulee varmaan siitä parantaa. Too slow. Oikee. Karake. Siellä. Chamber. Ammuja. One enemy remaining. That's three. Last player standing. This is less than ideal. Kuttu chapy. Kuka tuota? Less you go. Less you kill. No fireworks today, I'm afraid. Kill. Knock me down. I'll get right back up. Ok, kai. Mitä? Mitä tapahtuu? Ei haluakaan rahaa ostaa, että tää voi pyllyä. No okei, ota tää mun ase. Mä voin ulttaa. Tässä. Okay. Tässä. Tässä. Jaa! Gun here. Mä voin ulttaa. Voi saatana. Joo, hyvä. Oottaus Tiina siinä. No reasons. They are so dead! Ois ne ostanu ees. You want to play? Let's play. Full shield. Okei. Okay. I'm dead. Se on C. Missä C? Okay. The lots of them C. Laittaa siihen joku trapin. Spike planted. Ammu se trappi, sitä ei pääse tarvitse. Oh,
Vittu mä missasin mun klikin. Oi perse. Oli heti siin. Oikee, oikee, joro oikee. Nyt on vasemmalla tossa. Oi. No, se oli mun vika. Mä kämmäsin mun shotin joruun. Nekka, don't get stabbed. Bad way to go. Kännishotti. Mulla ei ookaan enää rahaa. Hei, tää on parkki. Mä tanssin täällä. On se loppi. No, se on spray. Mä tiedän. Spray on kyllä hieno. Se on tommonen efekti. Aseet on hienoja myös. Tärkeämpi lähtee. In we go. Placing swarm grenade. Mikä se? Joo, se ulkkas tähän siellä. Joo, kun mä en nähnyt sitä ulta just. 104 chamberiin. Spike! We have spike! Enemy spotted C! Vittu! Saatana! Refuge is out! Time out! Mikä vittu? Se spike. Tosti noin ulti. Hei! Spike planted. Ei perse. Killed my bot. Power it down. Hei, tää on tommonen. Tappasko tän turre? Älä. On väriä nyt tää. Vai heittää. Vai hei ton drag, katon hiena. Hei oo, ihan kauhea. Siinä on oma ääni. Tän aim on kauhea. Operaattori. Voi käärme. Lähti karkuun. Kuolee jos se jää. Eikä kuole. Okei, näkee. Toi on tommonen lemmikkilohikäärme. Weapon choice, it is so personal. Ei, mutta se, okei, okay. Ainoa toi lohikäärmease on söpöni on frenzy. Se on musta hauska, muut on ihan typeriä. Ne liikkuu niin liikaa. Joo, se on söpöni. I do not know how it looks like. Nyt olemme aalla. Onks tosta Elder Flameista joku puukka? Ei mun mielestä. Ei oo. Voi voi. Bebe, aiko. Enemy spotted. Get out of my way. Miks sä ruusu meet sinne? Miks sä meet? Miks sä meet sinne? Aha. Mä kuolinkin tohon juttuun. Siinä on odi. Eikä se on parempi kuin tää spekki. Mä osu siinä mihinkään. Siellä oli joku vasen. Mhm. One enemy remaining. Siellä on parempi ase. Last player standing. Time to hunt. They can cast. Ai sä osuit tuolla koiralla vai? What the heck? Mun mielestä näytti siltä, että hyppäsit sen yli. Jep, se on aika iso alue. Mä oon tää uus skini, ihan hirvee. Can I get this? A gift. Mulla on varaa tommosen. Se voisi heitä kyllä ostaa sen. Niin vois. Onko se sieltä? Ei. Oh, siis, ei, se on light sieltä. Oho. Ei vissi oo A. A, hiljainen. Mulle tulee meillä B. Spike out. Liina, tapa kaikki. Spike mid.
One enemy remaining. On siellä vasemmalla. It's a shame you had to die, but you are not part of my bigger picture. Kuin monta noit trap-wireja tuolla Cypherilla oikein on? When they do, take advantage. Vai ottikohan se takaisin? Mä näin jokin aikaisemmin. Hieno kolmen tuhnu, ja mä en edes saa fantomia. That works. Alarm bot out. Placing swarm grenade. Help a girl out. Placing swarm grenade. What the heck? Ei, se näytti se, että mä osuin sitä päähän. Mä en osunutkaan sitä päähän. Se. Planted. Sillä oli tommoinen vitu paska. Se on sitä koko ajan Odin, niin mä ymmärrän tätä. Ok, vittu mikä timing. Standing. Down. Yes. Good. Hyppää mihinkään tuolta towerista ilman, että menettää? Pystyy siihen boksin päälle, mikä on siinä vasemmalla. Ai normityypit. Oi saata. Joo. Okay. Kuka tahansa. Pitääks juosta ja hyppää? I'll outshine all their agents. Tarviiks sä ruusuaseen? Eikö mulla oo ulti, mä voin ulttaa. Okay, tarviiks sä vappuaseen? Joo. Help a girl out, she is mine. They are so dead. Miks mä menen tänne? Mä tuun tänne Belle, tulkaa joku teistä alle. Nopee. Mä hein vielä sinne ehkä longille. En ehkä vaan ihan vitun myöhäs. No niin on kyllä. Okei, okay, ollaan kaikki. Tästä. Se. Spike down, C. Aha, tulikin läpi. Kukaan ei katso tämmösiä lustaa. I know exactly where you are. Tasan, missä mä olen. Ei noin, joo noin. Mä mitään en tiedä mikä toi oli. Ei, mä harjoittelin. Spike planted. Mikä se hyppy oli? Jos hyppää, niin tota... Mä luulet, se oli vandali. Mä luulet, se vandali. Nope. One enemy remaining. Last player standing. Paljon sä asuit siihen? 17. Oh, ei. One bullet per enemy. That should be enough, yes? Sellaista jo ole. Ei varmaankaan. Linkkikkaa jo. Kikkaa jo. You want to play? Nice. Let's play. No jopas nyt pelaillaan. Sarrat tikkajot. Sijaa. 149 settiä. 149. Vittu. Oi vittu mut sähköposti mä nyt saan. Okei. Saatana. Okei, chat tosiaan kuolee kun te katsotte sitä. Ei mitään asettumilla kattoo. Pieni semmonen puhallus semmonen.
Kyllä. Spike planted. Sillä on yksi. Sillä on yksi. Ember ei osaa puhaltaa. Enemy spotted A. Here. Do better. No kuoli takana. No ei oo. Kuoli. Enemy spotted A. Last player standing. Hyväksyn kohtaloni. Minä luulin, että minä voin selviä, jos minä katson sitä tarpeeksi kovaa. Tarpeeksi tuimalla ilmeellä, niin ehkä se kuolee. Joo, voin mennä takas mun alle. Jos mä menen ottaa vaan tätä orbii tänne alle. Ehkä mä ehin, en kyllä ehin. Ei mitään, ei mitään sensyhti. Mulla on 3-7 häviä, aika paljon. Ei tuntunut sieltä. Tart out. Hold out. Get out of my way. Help. Hold out. Off your feet. Spike down, C. Operator. Ei oo enää se vaihto. Mä oon mun sen spekillä. Hienoa se. Last round in the half. No point saving. Sori, mä ostin sieli. Onks tää okei, okay, mä voin ostaa. Mä ostan lait sieli. Noin. Mä saan ability. Niin mä en tee mitään. Okei, mä laitan tänne taas tämmösen orbin, koska viimeksi jetti vaan tuli ottaa tappaa mua selkään. Vittu! Ne ei ikinä tuu tänne. Tuukkaa sinä aalla. Aina me sirota toi. No midis. Mut sen teky just kiertää tuot takaa. They be running like bitches. Bitch stitches. Aijaa. Se on kyllä Rosengan. Niillä on vittu koko ajan vittu Odin. Oota mä hiilaan sut. One enemy remaining. On sun oikeella tulee joku taas. Yes, I drew a tree. Se nyt tolla lailla tolla sen tohon. Aika hieno pukki. Tuleeko sen taivaaseen mitään efekti? Ei, aika lein. Ois mun tuolla aika kuin sateenkarhi. Siinä on lintuja ja kaikki. Se on hieno puu. Niin on. Tää sininen varsin. Mä voisin mennä kattoo tonne C:lle, kun mulla on tää kakkaa se. Bileet! Mikä tämä on? Wow. Joo, mihin mennään? Mennäks midiin? Mä kurkkaan C:stä, kun mulla on long range ase. Placing sentry. Mä flashaan. Oho.
Hillitse sun blablabla. Bridge oli siellä. Voi pyllyn eikä. Aika hienosti ammuit sen päälle. Eikö ollut hyvä? Joo, se oli ihan hyvä. Toi ei ollut niin hieno. Ja ei toikaan. One enemy remaining. Ja just. Ai niin, mä tapoin kaksi. Monta sä tapoit? Yhden. Mut se headshot oli kyllä hyvä. Aitilla. Go. Vähän nyt annoitte sellaista turhaa jännitystä, oli aika lähellä. Silleen niinku puolitois sekuntia niinku kukaan ees katso sinne pommiin suuntaan. You crazy. No jotenkin mulla ei voi se, että se olisi ollut se pommi siinä niinku sillä puolella, missä me oltiin. Sit mä muistin, että tohon mä pläntisin se toisella puolella. Mä en näe sitä missään. Mä en tiennyt missä se on. Se näkyy kartassa. Ai totta, kyllä mä näin. Miks toi seuraa mua tää Ants of Eden? Se tykkää susta. Täällä on taas lääseen. Sä oot paras. Okei, okay, siellä on kartassa ainakin. Joo, tolla. Voinko se hiilaa? Hän vitti kurkkaa, hiilaa sitä näistä. Joo, kiitos. Joo, se hiilaa vaikka mitkä ne. Mä voin kurkkaa uudestaan. Mä tulen täältä pois. Ui fuki! I was blown up. That works. Aalle ollaan menossa. Ok, joku tulee tänne. Gear spawnin kautta. One enemy remaining. Onks sä laseita? Maarossa oli. Haluatko sä mappu vaihtaa munkaan spektreen? Vai munkaan spektreen? Sä tos kiinni. Anna mulle nyt se. Tää puhuu. Mua kiinnostaa. Mä me viettää. Se just loppu. Kun spekteittää tätä, niin tää puhuu. Mä haluun tänne, että mulla on ystäviä. Me ollaan sun ystäviä. Bileet. Aani on rahaa. Mä en niin kuitenkaan ammu mua vandaliin päähän tuolta kaukaa. Vittu! Mä just kurkkasin. Sinne. Okei, se ylhäällä. Toustin vaan hyppi tos. Jep. Toustin vaan hyppi siinä, häiritsi mä esikään. Takana on jetti, takana jetti. One enemy remaining. Spike down, C. Siinä on Phantom. Niin, mä tavallaan haluaisin pitää tämän, koska siinä oli kiva skin. Siinä on toinen punainen skin. Ei, siinä on se toinen. Ei, siellä oli semmonen Phantom skin. Ei, mulla on nyt tää hieno Vandal skin. Ei, siellä oli Phantom skin. Joo, mutta mulla on Vandal skin. Ehkosti. Tappelu. Mikä se onkaan kenelläkin? Ui. No, mä ostin opin. Hei. Voiko sä fläsää mut tähän longille? Mikä tää on pääpaikka? Longi. Voitko sä fläsää mut tähän? Ah, laitoit jo. Ei ollut ketään. Ai saata, kenen fläsi toi oli? Jumalauta, lopeta! Mitä? Ok, ruusu. Hienosti tähdetty. Eikö? Tein parhaani. Onnistuin täydellisesti. Hieno ainakin, Lierry. Hei, minä mä katon nyt.
Älä juokse siinä vieressä. Ruusu. Mitä mä tekisin? Kävele vaikka. Yeah. Let's kill it. Let's hunt her down. Ei mä... Vittu just tohon kulmaan. Mä olisin selvinnyt jos... Double check it please. Well, let's go up in. Here. Gun here. Mä eikä halua vaan. Voitko sä fläsää mun tähän longille? Sano, kun sä fläsäät, kiitos, niin mä oon valmiina. Heti. Ok. Vittu, se ehti mennä pois. Uudestaan. Mä sain. No, mutta siellä on kaksi kisää ainakin. Joo. Se on filmin kamera, jos se on niin tyhjys paikassa. Ylhäällä on joku. Spike down A. One enemy remaining. Joo, pläntäskää vaan. Joru oli ainakin täällä. Kuulin sen äsken. Oh, behind. Olisin takan. Pirkele, mun hieno ase. Katso midi, jos yrittää tulla sen. Xion! Miten se tekee? Varasti jomman kumman jotain vaatteita. Hyvä. Otan sen kohta pois. Se edes yrität tulla. Ei vaan mulla kuulijana. Mikähän se sulla oli, Vappu? Hieno Vandal. Okei. Hieno Vandalskin. Tosti kun se... kuolet taas. Joo, niin kuolenkin. Toustina tuppi. Tuppaa kuolla. Vapo täyt rahet. Vappu fläsää minut tähän. Mä oon ainoa, jolla meillä fläsii. Ja on itse asiassa tuolla kertullakin. Kumpi kumpi voi fläsää mut tähän. Ei tupla fläsii, kiitos. Jep, ei tupla fläsii, koska sit mä ajotan itse se huonosti. Pystytkö sä fläsää kerta mut tähän? Ai vittu, se menikin tohon. Jouru fläsää. Midis on niinku täällä jos ne tyyppi. Spike down, C. Oliks midis joku vielä? Ei, mä luulen se kuulee. Cypher oli täällä jossain. Se kamera oli täällä. I'm being reckless. Takana nyt. 148 settiä. Tossa. Pystytkö sä ruusun häntilässä? Kiitos. Se Cypheri on siellä. Voit hymyillä sille. Anna vaan blingata. Tapas se. One enemy remaining. Set on karakessa. Mä kyllä näen. I think so. Mä luulen, että se spawnis äsken. Mä äsken näin minimapisen spawnis. Juokse. Miks sä meet hidastetus filmissä? En mä tiedä! Johatana. Kestä. Tadana! Clock's ticking! Sometimes it happens. Sometimes it don't. 148. Mä en saanut siitä edes assistia, kun kuka ei tappanu. Sä Vappu halunnut, et mä ostan sen aseen. Mulla on vähän enemmän rahaa. Ei. Ei sitten. Okay. Osta sitten. Vappu, sä voit ostaa tuon.
Gun here. Mä joku flasää, mut... Mitä kukaan ei flasää, gun mutta... Here. Gun here. Oh, waffle. Sen yllä. Ah, laita silmät siihen. Laita silmät. Joo. Fucking horror game Valorant. Siellä sun takana on sit yksi. Vasemmalla. Meidän spaanis. Mikä vasen? Okay. Meidän spaanis tulee breach. Heti sitä ei mitään idea. Kattakaa minun asetani! Tätä boost läpi hyvä. Se olisikin hyvä, kun tässä olisi match point. Siitä tulee oikein puu. Haluatko sä... Need a drop. Selamat, thanks. Ja miksei Vappu osta? Vappu oli täynnä draat. Mulla ei ole täysin rahaa. Ei ole mitään merkistä. Vappu ostaako? Roundi. Ootsä varma? Let's win nyt. Ne ei ole voittanut yhtä ainutta puolesta. Tuu flashaa, mutta... You want to play? Let's play. Ai vittu! Mä flashaan niitä. Voi vittu kyllä se. Voi vittu! Mitä tapahtuu? Mut on flashahty 2 kertaa. Niin mutkiin. Well, sucks for you guys. Off your feet! Vittu kurva. Last player standing. Spike down, C. Ja sit mut räjäytö. Voi vittu sitä, kun sä elät mokkaan. Mutta sä saat joku 4 kertaa tän vitun aikana. Mitä hemmettiä? It seems these strangers want me to... Mitä nää mitään? Can I get this? This was fucking funny. Ostakaa tolle Vandals, te haluatte Vandalskin. Sillä on itellään kyllä rahaa. Joo. Se olisi antanut siis varmaan niinku skinii. Jep, mä ostin sille nimittäin tämän operaattorin, se heitti mun operaattorin. Okei, hei juostaan täysin alle. Meillä on testi kertaakaan alle. Mulla on oppi! Miten mä juoksen tän vitu opin kanssa? Mä juoksen täysin. Tää ei oo ketään. On täällä joku. Rannan kannas, mutta... Olit siihen samaan kohtaan, kun rrrrrrrr. Okei, okei. Wii wii jii jii li li. Okei, kala, kuhu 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 kuki. Wii wii. Aui. Aui. Joo, toi toka vika räyni ei ollu mukava mulla. Aui mwewe, aui mwewe, aui mwewe, aui mwewe. Oh fuck. Yläpuolella yhdellä pisteellä, kun se oli tappanut 15 vuotta vai 17. Fucking hell. Ahimmawe, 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 ahimmawe. Oh, puhutaan Raidedia. Joo. Yeah. Mulla on kohta kyllä. Mulla on kyllä kaikki week. Heti kun kaikki week on tehty, sinäkin on ihan varmaan hiiliä. Hiiliä?